Suomessa varsinkin aikaisemmin niin kuin yrittäjät on kasvanut semmoiseen asetemaailmaan, missä ensin pettää asiakas ja sitten pettää pankki ja sitten pettää työntekijä ja on niin kuin pakko selviytyä ja vain sukulaisiin voi luottaa. Ja nyt sitten tietenkin se on monella tavalla tottakin, että kyllä semmoinen sika-energia yrittäjille, koko vartalo yrittäjille saadaan kovia tuloksia kiistatta, mutta se mitä siinä ei saada on tämän ulkopuolisen tai erityisosaamisen tai erilaisen osaamisen liittäminen siihen yhtälöön. Nyt mä yritän niin kuin BASSilla tämmöisellä hallituspalvelulla opettaa siihen, että omistaja voi palkata ulkopuolisia jäseniä hallitukseen, joka tarkoittaa vähän niin kuin osa-aikatyötä siinä yrityksessä, erityisroolissa, vaikkapa tuommoinen investointipankkiiri voisi yrityskauppojen osalta olla valtavan hyvä lisä jossain omistajan portfoliossa, jos haluaa ostaa tai myydä yrityksiä, ja sitten kääntää sen työryhmän nokan tämmöisen reaaliaikaisen tai lähes reaaliaikaisen datan ja insightin avulla eteenpäin katsovaksi. No niin, tervetuloa tänne neuvottelijakanavalle. Mulla on italialainen vieras, Ville Tolvanen, tervetuloa. Ciao, ciao. Joo, ja osa sut muistaakin sun Suomen ajoista, ja toki sä täällä Suomessa käyt, ja sä oot tämmönen konseptien kehittäjä, tämmönen digitalist liike oli, ainakin mistä mä sut opin tuntemaan, ja siitä sitten tuli tylsä pörssiyhtiö jossain vaiheessa, ja sä olit siellä hallituksessakin, ja sitten tässä perustit tämmöisen omistajat.org-yhteisen, joka kannattaa muuten sinnekin liittyä, niin osittain mä oon kopinut tämän neuvottelijayhteisön, ainakin Facebook-rulesit sieltä, että kiitoksia siitä. Ei mitään, kiitoksia kutsusta tähän hienolle alustalle ja lähetykseen. Ja tosiaan niille kuulijoille, jotka ei tunne tai tunnista, niin alunperin oululainen, 48-vuotias, tuli just 25 vuotta työelämässä täyteen viime viikolla, mikä suuri osa on mennyt yrittäjänä. Ja sitten tietyllä tavalla konsulttina aika paljon. Ja digitalisaatio, ATK, niin kuin mä sanoin, on seurannut pitkin matkaa. Ja sitten vähän niin kuin kiivennyt siinä myöskin, niin kuin, että sieltä verkkopalveluista, markkinoista, myyntiin, johtamiseen, yrityksiin, innovaatioihin ja lopulta vähän niin kuin omistajahallituksiin. Eli mä niin kuin huomasin muutama vuosi sitten, että ei se digitalisaatio toteudu, jos ei omistaminen reagoi ja omistaja muutu. Ja siinä meillä on tietenkin paljon yhteisiä ajatuksia niin kuin alustoista ja alustataloudesta ja mihin tulevaisuus on menossa. Joo, tässä mä huomasin, että jututin Matias Mäenpäätä, joka on tehnyt näitä exit-kirjoja, ja hän asuu tuolla Luxemburgissa, niin ainakin osa kuulijoita kiinnosti siis se vaan, että aika huonosti tunnetaan näitä paikkoja, vaikka se Luxemburgikin on hyvin abstrakti pikku maa, niin se oli ihmisistä kuulemma hauska vähän kuulla fiiliksiä, niin sä päätit vaan muuttaa vähän ennen koronaa sinne Italia eikä minne vaan sieltä, niin voisiko se vähän maalailla, että millaista se elämä on siellä, kun itse ainakin, kun on tässä tavallaan tässä euroon paskaa keskustelussa koko ajan, niin Italia on se sylkykuppi, jossa niin vievät meidän rahat ja ovat mafiosot siellä, ja tulee semmoinen niin takapajuinen kuva oikeastaan siitä, niin eihän se näin ole, että tavallaan niin asuinpaikkana, eikö se ole aika makea? Joo, kieltämättä kiitos. Me tosiaan hommattiin tämmöinen elinikäisen haaveen mukainen talo, kivitalo Piemontesta, ja saatiin sitten lockdownissa viime vuonna 2020 remontoida sitä, ja samaan aikaan siirryin omassa työelämässä tämmöiseen hybridimuotoon, eli mä olin 10 vuotta tästä 2010 blogaamaan, kun mä olin aika turhautunut maailmaan, ja mä en oikein löytänyt mun digitalisaatioviestille niin kuin asiakkaita, ja niin kuin vanhemmat miehet naureskelivat vinosti mun ajatuksille, ja sitten mä ajattelin, että no mun täytyy uhrata itteni ja alkaa kirjoittaa niin kuin verkkoon nämä asiat, ja mä en osannut ollenkaan kirjoittaa, ja mä olin itse asiassa aika huono kirjoittaja, ja mun aloin sitä tekeen sitten, ja sitten tuli niin kuin Twitter-boomi 2012, ja sosiaalinen media niin kuin räjähti tämmöisessä bisneskäytössä, ja se toi sitten paljon mulle lukijoita, ja mä silloin alussa, kun mä kirjoitin, mä sanoin, että mun tavoite on, että tämä homma päätyy laiturin nokkaan. Ja mä tarkoitin sitä sillä, että mä uskon, että meidän niin kuin työelämän ja urien aikana niin kuin työhön käytetty aika ja paikka ja tuotettu lisäarvo eriytyy. Ja se johtuu tietenkin siitä, että teknologia ikään kuin vapauttaa meidät toimimaan mistä vaan milloin vaan. Ja nyt sitten tietenkin täytyy elää niin kuin opettaa, eli digitalisaatio on vihdoinkin poistunut. Ja elämä, kotipaikka on siis siellä Piemontessa, mutta on sitten erilaisten alustojen ja järjestelmien prosessien kautta ja vielä fyysisestikin täällä. Ja viime vuonna tietenkin testattiin tätä aika moni mun, mä pääasiassa hallitustyötä teen,
jonkun verran sijoittamista ja vähän konsultointia, niin oli tämmöistä odotusten hallintaa puolin ja toisin, että milloin nähdään ja kuinka usein ja miten hallitukset pyörii, mutta kaikki on ollut aika kannustavia tähän prosessiin. Ja tänä vuonna, kun mä oon kysynyt, että no kuinka usein nähdään fyysisesti, niin aika moni toimari on sanonut, että no eikä ainakaan joka kuukausi. Sitten on mielenkiintoista nähdä nyt, kun tätäkin tallennetta tehdään, että onko tämä pysyvä tämä hybridi, minkälainen niin kun liike takaisinpäin tulee siinä vaiheessa, kun kaikki on niin kun ennenkin. Mutta se on niin kuin varmaa, että kyllä me huomiseen palataan, koska ei me päästä sinne marraskuuhun 2019, vaikka me haluttaisiin. Ja sen takia Suomessa näkyy aika paljon sitä keskustelua, että sitten kun tämä vapautuu, sitten kun rokote tulee ikään kuin se määränpää olisi se historia, ja niin ei tule tapahtua. Joo, jota aikasykli on mielenkiintoinen. Tuossa aikaisemmassa jaksossa Henri Soran kanssa juteltiin tästä OKR-mallissa, joka on niin kuin ainakin perinteisissä kaavassa on kvartaalisyklillä, että se voi olla ehkä se uusi niin kuin tavallaan etähallituksen niin kuin fyysisen tapaamisen sykli myös sekin sitten, ja ehkä nämä OKR:kin puskee siellä läpi. Joo, mä luulen, että tämmöinen pakotettu etäisyys, kun tuli tämä pakkodigitalisaatio, jota joku kuvaa digiloikkana, mutta mä sanon, että niin kuin pakkoeristäytyminen ja vetäytyminen näille sähköisille alustoille, niin se on nyt vuoden jälkeen oikeastaan opettanut meille, että meidän pitää uudelleen muotoilla työtä. Eli meidän pitää miettiä, mikä on videomuodossa, mikä on ennakkomateriaalia, kuinka laadukasta ja mitä me sitten tehdään tämmöisessä niin kuin videofaksailussa. Eli mä kutsun niin kuin Teamsia ja Zoomia vai niin kuin videofaksailussa, koska siinä joku lähettää viesti, muut kuulee, sitten joku vastaa ja varsinkin isommassa projektissa tai kehittämässä tai strategialla, missä se on äärimmäisen köykästä. Ja sitten on hyvä muistaa, että nyt pannaan niin kuin miljardeja alustoihin ja alustayhtiöt on suuria voittajia, eli nythän me käytetään niin kuin kaikkien aikojen huonompia alustoja vuonna 2021. Eli jos joku muistaa ensimmäiset NMT tai puhelut, niin sitä voisi verrata samantyyppiseen. Mutta nyt me muotoillaan niin kuin työtä, arkea, informaation käyttöä, eikä me voida ajatella, että me vedetään sitä analogista prosessia Teams-alustalla. Joo, ja nyt tullaan sitten tämmöiseen yhteen sun uusimpaan älyväläykseen ja syvällä hyvällä sanoin siis, mä muistan 3 vuotta sitten, kun mä oon tämmöinen paha investointipankkiiri, niin joka oli tuolla London Cityssä, Credit Suisseillä ja muualla, niin Goldman Sachs on niinku ihan ollut tämmöinen niinku vahva vaikuttaja siellä puolella, investointipankki siis, niin ne kirjoitti 3 vuotta sitten semmoisen niinku vähän niin kuin läpällä semmoisen rapan kuin Everything as a Service, ja vähän sama kuin EAS tai XAAS, ja tämä niinku jatkuvan palvelun ohjelmistobisnes, niin sä oot löytänyt uuden kirjaimen tähän AAS-rimpsun eteen. Voisitko sä kertoa, että mikä tämä on? No se on se B, ja se B ei ole business, vaan se on board, eli hallitus, eli board as a service, eli hallituspalvelu. Joo, voisit ihan alkuun kertoa, että mikä on hallitus. Siis väitän, että aika moni ei oikein tiedä, että ne ajattelee jotain niin kuin valtionhallitusta, että mitä helvettiä se hallitus tekee joo, yrityksissä. Siis, joo, osakeyhtiölain mukaan yrityksessä on oltava hallitus tai hallituksen kaltainen elin, ja aika usein se mielletään, että se on niin kuin omistajan tahdon toteuttaja. Esimerkiksi valtioyhtiö Postissa välillä hallitus, maan hallitus on käyttänyt omistajan elkeen ja sekaantunut yhtiön toimintaan, mutta todellisuudessa osakeyhtiölaki sanoo, että hallituksen tehtävä on ajaa yrityksen ja omistajan etua. Eli ja siellä ehkä korostuu sellainen vanhakantainen tulkinta tämmöistä hallituksen valvontatehtävästä, koska hallitus on juridisessa vastuussa johdon toiminnasta, mutta ehkä tärkeämpää ja se, mihin mä pyrin, on tämmöinen niin kuin proaktiivinen arvoluontiprosessi ja niin kuin hallituspalveluna, hallitusarvon synnyttämisenä osana liiketoimintaa. Joo, mä muistan muutama vuosi sitten muuttui verotuskäytäntö, että muakin olisi jossain vaiheessa huvittanut tämmöinen hallitusammattilaisen ura sillä, että mun holding-yhtiö olisi sitten kerännyt ne hallituspalkkiot ja muuta, niin eikö se muuttunut sillä, että ne pitää ottaa niin kuin henkilötasolla nämä hallituspalkkiot? Kyllä ehdottomasti, eli yritys ei voi olla hallitusvastuussa, vaan se on henkilökohtainen juridinen vastuu, ja kyllähän Suomessa on niin kuin tullut tuomioitakin hallituksen jäsenille, että se on sillä tavalla vakava paikka, mutta se ei ole ainoa asia. Ja sitten niin kun, ihan samalla tavalla kuin osakeyhtiölaki, joka sinänsä on aika nerokas ja olisi ehkä oman jakson paikkakin, koska Suomessa on hyvin kirjoitettu osakeyhtiölaki, mutta se myös sanoo, että siellä sanotaan, että
yrityksen tehtävän tuottaa voittoa, jota sitten tosi usein Friedmanilainen. Niin, että nostetaan niin kuin ikään kuin rahan tekeminen kärkeen, ja mun mielestä se on väärä tulkinta, vaan hallituksen, tai siis yrityksen voiton tavoittelu perustuu siihen, että vain voittoa tekevä yritys voi jatkaa toimintaa, eli siis tuloksen tekeminen on elinehto, ja lain kirjoittaja on kuvannut sen yrityksen jatkuvuuden elinehdon, mutta ei ole lähtenyt siitä enempää tai enemmän puhumaan sosiaalista vastuusta, yhteiskunnallista vastuusta tai tämmöistä mesenaattiajattelusta, jossa kuitenkin yrityksessä on niin merkittävä tehtävä yhteiskunnassa. Ja yritykset, jos ajatellaan yhteiskuntaa, hyvinvointiyhteiskuntaa, niin yrityksethän on ne, jotka ottaa riskiä. Ja niillä on niin riskinottotehtävä ja uuden luonnon tehtävä, koska meidän demokratia ei luo hirveästi uutta, eikä välttämättä yksittäisiä ihmisen resursseja, mutta yritys saa niitä resursseja. Ja siitä siinäkin tietenkin kertautuu se, että omistajan on saatava siitä riskinotosta myöskin tuottoa. Joo. Mutta ei mennä yhtään politiikkaan. Joo, hyvä. Mutta jos palataan tähän niin kuin BAS, niin tavallaan niin kuin yleensä tämmöinen SaaS-firma, Software as a Service, niin se on kuitenkin business to business -palvelu, jossa business tuottaa jonkun jatkuvan palvelun, ottaa sitä esimerkiksi kuukausimaksua ja sitten deliveroi sen sitten softaa käyttäen. Ja tässä niin kuin heti tulisi mieleen, että tämä voisi olla sama, mutta heti niin kuin vähän tökkii siihen henkilö niin kuin sidonnaiseen. Niin, mutta sitten varmaan tässä jotain sitä softaa voi tuoda. Kyllä, kyllä. Ja no. Siis jos mä vähän kuvaan tätä, eli me ollaan siinä mielessä minä digitalistina ja sinä ilkeänä pankkiirina, niin investointipankkiirina. Ihan eri asia. Niin samalla asialla, että kun mä oon 20 vuotta ollut sen ATK ja digitalisaation kehityksen mukana, niin tai sitä niin kuin edistämässä, niin mun mielestä tämä alustatalous ja mikä tahansa palveluna on sen niin kuin fyysisen digitalisaation, eli oikeasti sen arvoketjun muutoksen, sitten se todellinen vaikutus. Eli mekin olin vuosituhannen vaihteessa radiolinjalla, ja meidän vuoden 2000 radiolinjan digistrategia kertoi, että avaimet ja lompakot ja autotallit ja ovet ja kodit ja laitteet, kaikki ohjataan kännykällä. Siis nykyinen Elisa. Niin, nykyinen Elisa, ja se on siis validipaperi vielä 20 vuotta eteenpäinkin, mutta se on niin kuin oikeassa. Eli nyt digitalisaation suhteen kaikki on tapahtunut ja profetiat jopa ylittynyt, mutta se aikataulu on aina ollut väärä ja olettamus, että mitä tapahtuu. Mutta nyt mä uskon, että tämä 2020 vai pitäisi sanoa 30-luku on lopulta se aika, jolloin asiat menee alustoille, jossa tunnistaminen, maksaminen, järjestelmä, asiakkuuksien hankinta tapahtuu ikään kuin se digitaalisella alustalla. Ja kun mulla on ollut pitkään tämä missio ja olen tehnyt yrittäjänä töitä sen digitalisaation puolesta ja törmäsin tähän omistaja, voisiko sanoa lasikattoon, eli omistaja, joka ei tunnista tai tiedä tai osaa ja siihen hallituksen rooliin osana sitä yhtiön johtamista, niin yhdisti vähän niin kuin kaksi asiaa, se, että omistajat ja hallitus pitäisi saada hereille, koska pitää saada nämä investoinnit ja ymmärrys tästä muutoksesta, ja samalla täytyy saada omistajille ja toimivalle johdolle lisäarvoa tuottava hallitus. Eli reilu kaksi vuotta sitten, kun mä jäin digitalistin toimarihommista pois, niin mä sitten aloin haastattelemaan aika paljon erityisesti vanhaa Nokia-johtoa ja tämmöistä Suomessa omassa verkostossani pitkään toiminutta porukkaa ja kysymään, niin että mikä niin kuin mättää innovaatiossa ja investoinnissa ja mikä on niin kuin hallituksen rooli. Ja se kuva oli tosi ruma. Se oli niin kuin ihan käsittämätöntä, että niin kuin fiksut ihmiset sanoivat, että hallitus on turha tai se on ajanhukkaa tai se on mun kuukauden huonoin päivä ja omistajat sanoivat, että se on niin kuin arvoton tulee niin kuin rumia vertauksia senilikerhoista ja tämmöistä leppoistamisen, että istutaan hallituksessa ja se ei ole mitään arvoa. Ja sitten mä ajattelin niin kuin omistajan näkökulmasta ja tietenkin yrittäjänä, että eihän se niin voi olla, että omistajan pitäisi päästä aina niin kuin tilaajapositioon. Eli omistajan pitäisi pystyä, kun se investoi ja ottaa riskiä tilaamaan asioita, ja hallitus on yksi elin, jolta sen pitäisi pystyä tilaamaan lisäarvoa, jolloin päästään siihen oikeastaan ehkä todellisuuteen, että Suomessa, kun suurin osa johtamisen opeista tulee 1900-luvulta, ja se tarkoittaa sitä, että ne tulee tuotantotaloudesta, eli jossain on kone tai laite tai joku prosessi, sen päällä on organisaatio, sitten on johtaja, joka johtaa, ja hallitus, joka valvoo.
Mä huomasinkin sitten vahingossa, että tämä hallituksen rooli osana omistaja-arvon kasvattamista ja johtamista on päivittämättä. Ja siinä on sellaisia ongelmia, että jos meillä on perinteisesti tässä tämmöisessä tuotantotalouteen perustuvassa vanhakantaisessa reaktiivisessa hallintomallissa sellainen käytäntö, että hallitus kohtaa kerran kuukaudessa, toimitusjohtaja päivittää, mitä on tapahtunut, katsotaan ikään kuin taaksepäin, hallitus kommentoi tai viisastelee, antaa toimitusjohtajalle lisätyötä tai neuvoja, niin sehän on hyvin reaktiivinen johtamisen prosessi. Ja nyt jos me ajatellaan, että multa ilmestyy juuri tämmöinen kirjoitus, joka voidaan varmaan linkata, että me vertaan, että kuinka paljon auto on viisastunut 20 vuodessa, ja kysyn oikeastaan omistajilta johtajalta, että paljonko hallitus on viisastunut 20 vuodessa. Eli moderni autohan me saadaan niin kuin valtavasti tietoa sitä dashboardista, että mitä siinä autossa tapahtuu rengaspaine sisällä, mitä siinä auton nopeudessa, ympäristössä, välittömässä ympäristössä tapahtuu kameroiden avulla, mutta me saadaan myös erilaisia skenaarioita suosituilla applikaatioilla, että miten tämä matka tulee menemään, ja onko Waysillä tai jollain, että onko siellä poliiseja tai tietöitä tai ruuhkia. Eli auto, Mazda kertoo meillä aivan valtavasta tulevaisuudesta. Ja hallituksessa mitään tällaisia niin kuin alustoja tai järjestelmiä, toimintamalleja, jolla se nokka voitaisiin kääntää sitä reaktiivista niin kuin proaktiiviseen johtamiseen, järjestää niin kuin omistajat, hallitus ja johto saman tiedon varaan katsomaan eteenpäin ja reagoimaan ikään kuin siihen tapahtumaa. Ja nyt voit ajatella, kun tämä niin kuin videopelisukupolvi alkaa pääsee valtaan, joka on niin kuin oppinut pelaamalla ja tekemällä alustaa systeemiä, nehän pitää tämmöistä proaktiivista päätöksentekoa luontevana, sitä törmää vähän niin kuin savupiippuun ja vanhaa kulttuurissa on reaktiivisia. Eli nyt mä yritän niin kuin Baasilla tämmöisellä hallituspalvelulla opettaa siihen, että omistaja voi palkata ulkopuolisia jäseniä hallitukseen, joka tarkoittaa vähän niin kuin osa-aikatyötä siinä yrityksessä, erityisroolissa, vaikkapa tuommoinen investointipankkiri voisi yrityskauppojen osalta olla valtavan hyvä lisä jossain omistajan portfoliossa, jos haluaa ostaa tai myydä yrityksiä, ja sitten kääntää sen työryhmän nokan tämmöisen reaaliaikaisen tai lähes reaaliaikaisen datan ja insightin avulla eteenpäin katsovaksi. Ja silloin niin kuin väistetään se, että toimitusjohtaja tuu 6 viikon välein hallitukseen saamaan niin kuin kakkaa hierottuna naamaan siitä virheestä, jonka se on nähnyt ja kokenut monta kertaa. Eli siinä reaktiivisessa niin kuin hallintomallissa toimari saa ekana tiedon, sitten kertoo johtoryhmälle, sitten mietitään mitä tehdään, menetettiin iso asiakas tai tilaus, kuluu aikaa, se nousee talousdatasta läpi, ja lopuksi sitten 6 viikkoa myöhemmin se hierotaan vielä kerran sen naamaan, että olitpas tyhmiä, kun ette puoli tai 9 kuukautta sitten nähnyt tätä. Mm. Ja sen takia tietyllä tavalla niin kun pitäisi päästä siihen asetelmaan, jossa toimari sanoo, että nämä hallituksen ja johdon yhteiskohtaamista hallituksen kokouksessa on se kuukauden paras päivä, jossa apua, tukea ja sparrausta ja ollaan niin kun samassa tilannetiedossa. Ja koskaan, niin kuin olen aika monessa hallituksessa ja paljon keskustellut, koskaan ei kukaan sanoa, että hallituksessa olisi riittävästi aikaa tai liian vähän asioita. Eli mehän ollaan siellä analogisessa prosessissa niin kuin tukahdetettuna valtavan tietomäärään. Ja silloin se kysymys on ihan sama kuin kaikessa digitalisaatiossa, että meidän täytyy uudelleen muotoilla se prosessi, se arvonmuodostus, miettiä mitä sillä kohtaamissa tehdään ja miten sitä arvoa luodaan. Ja ennen kaikkea omistajan täytyy vaatia tätä ja haluta. Niin kuin ahnehtia parasta mahdollista hallituspalvelua. Joo, kuulostaa järkevältä. Sitten siellä hallituksen roolit on mun mielestä usein huonosti mietittyjä. Et esimerkiksi yrityskaupoissa suosittelen, niin kun, jos on vaikka isompi hanki, että se hallitus muodostaa keskuudestaan tämmöisen erityiskomitean. Et jos on vaikka 8 hengen kokonaishallitus, niin sieltä sitten vaikka 3 katsoo sitä yrityskauppastriimiä. Että kyllä, eli hallituksessa voi olla hankkeita, portfolioja, ihan samat agilit, leanit, prosessit, scrumit, OKR. Siis kaikki, mitä me kehitetään johtamisessa, niin miksei me ole tuotu niitä omistamiseen? Joo, ja sitten joskushan siellä on sitten niitä painolasteja mun mielestä. Mä en tiedä, parikymmentä vuotta sitten mulle opetettiin tämä niin kuin rips-raps-hallitusjäsenen konsepti, klassikko, että
kaveri tulee hallitukseen ja sitten ensimmäinen asia se kaivaa sieltä tota salkustaan sen hallituksen kokouskutsu kirjekuoreita, se ei ole niin kuin avannut ja sitten se repii sen auki seremonialisesti ja rupeaa siinä lukemaan ja pakan niin kuin tota ensimmäisiä sivuja ja kellään ei ole kivaa. Joo, siis kyllähän kaikki, jotka on hallitusten kanssa tekemässä, tietää, että jäsenten niin kuin sitoutuminen, paneutuminen on eri tasolla. Ja sen takia pitäisikin pohtia, että onko hallitus jäsenyys ja perustuuko se siihen niin osakeyhtiölain määrittelemään minimiin vai onko se tällaista osa-aikatyötä tietyssä erityisroolissa. Ja mä luulen, että omistajilla, koska mä oon puhunut myöskin ammatikseen omistaneita ja niin miljardöörien kanssa, ei ollut niitä työkaluja eikä ollut sitä tarjolla. Eli mulla on sanonut niin erittäin fiksut niin vuorineuvos-ihmiset, että se voi vielä olettaa, että hallituksesta lisäarvoa. Ja tässä on ehkä tämmöinen niin kuin 70-lukulaiset Commodore nuoret strikes back, että tämähän on niin kuin Ghostbusters, että nyt pannaan tämä niin kuin toimimaan. Tämä on niin kuin yksi osa-alue, jolla tietenkin edesautetaan sitä, että nyt aika monessa yrityksessä tai toimialalla, enää ei ole staattisia toimialoja. Oikeastaan sä et löydä semmoista lineaarista toimialaa, jossa voit sanoa, että seuraava 10 vuotta samankaltainen, eli palvelullistuminen tai vastuullisuus tai digitalisaatio tai globalisaatio. Joku tämmöinen megatrendi muuttaa yrityksen toimintaympäristöä. Ja nyt kysymys sitten on se, että kun ei ole staattisia toimialoja eikä myöskään staattisia yrityksiä juuri, että miten sitten injektoidaan tämmöistä erikoisosaamista osaksi yhtiön arkeen. Eli jos siellä on juristi tai kiertotalousosaaja tai investointipankkiiri tai digitalisti mukana, niin sehän tarkoittaa sitä, että nämä erikoisosaajat on siinä kanavalla mukana, eikä niitä tarvitse ostaa ostopalveluina. Eli ne on niin kuin insightissa, niin kuin joku sanoo, joku omistaja sanoo, että hengitetään samaa ilmaa, mutta sitä injektoidaan sitä erikoisosaamista juuri hankepohjasta sen tekemiseen. Ja kyllähän jos ajatellaan vaikka niin kuin yrityskauppia tai yhdistymisiä, niin jos olet istunut 3 vuotta siinä hallituksessa, niin sinulla on parempi kyky arvioida sitä riskiä ja onnistumista kuin se, että sä tulet tästä Espaalla pyyhit ruokalapulla viimeiset ankaviipaleet ja alat neuvoa, että miten tämä tehdään. Eli siinä tullaan, koska vaikka niin kuin puhutaan tämmöistä reaaliaikaisesta datasta ja nopeudesta, niin kaikissa yrityksissä on myös valtava määrä hitaita asioita, jotka liittyy yrityskulttuuriin ja luottamukseen ja brändäytymiseen ja muuta. Ja meidän pitää löytää niin kuin tasapaino sen nopean datan ja sen hitaan kulttuurin välille. Ja vastaus on jälleen kerran ne muuttuvat rakenteet ja uusi tapa katsoa niitä asioita. Joo. No löytyykö tästä baasista sitten näille niin kuin tärkeille henkilöille joku luonteva moderni rooli, että jos otetaan vaikka niin kuin hallituksen puheenjohtaja, hallituksen sihteeri ja sitten se toimitusjohtaja, joka siellä sitten rääkätään aina tässä vanhassa mallissa synneistä, niin löytyykö näille niin kuin joku moderni karsina tai niin kuin kommunikaatiotyyli? Joo, löytyy tietenkin ja mä käytän tosi paljon niin kuin formulatallivertausta, että jos ajattelet Ferraria, niin sä näet Ferrari-kuvassa on 50-60 ihmistä, kaikilla on punaiset haalarit, eli on yksi me. Me omistajat, me hallitus, me johtajatekijät, yksi Ferrari. Ja silloin lähtee ei siitä. Ei ole kuitenkaan Piemontella. No ei, mutta italialainen kuitenkin. Ja siis, että omistaja luo mahdollisuudet, omistaja ottaa riskin. Sitä voi sanoa formuloissa, omistaja ottaa niin kuin kisalisenssin ja ottaa sen kaupallisen riskin. Sitten omistaja tehtävä on niin kuin vaatia hallitus pakata sellaisia, olkoon sitten tallipäälliköitä ja fysioterapeutteja, osaajia, rahoitusosaajia, kumppanihankkijoita siihen talliin, että se yritys pystyy kerään ja saa kerättyä sen budjetin. Ja sitten toimitusjohtajahan on kuski, joka ajaa niitä kierrosaikoja, jonka tehtävä on niin kuin jokainen sykli, jokainen kuartteri, jokainen niin kuin kierrosaja paremmin. Ja parhaimmillaan lopputuloksenahan on tämmöinen niin kuin jatkuvasti osinkoja nostava yhtiö, jossa omistaja ja hallitusjohto tekee yhteistyötä. Ja nämähän on semmoisia niin kuin yhdessä sovittavia asioita, eikä käsikirjasta tai osakeyhtiölaista löytyviä. Tämä on hallituksen puheenjohtajan tekijä, tämä on niin kuin toimitusjohtajan tehtävä. Aika hienoja niin kuin yhdistelmiä me on nähty isoissa yrityskauppojen yhteydessä, jossa Fortum tai joku on ostanut tai myynyt isoja osia, tai nyt tuoreena niin kuin Konecranesin ja Cargotecin fuusio, jossa omistajat on tehnyt neuvottelua, hallituksen puheenjohtajat on vetänyt sitä prosessia, ja molempien tallien kuskit on niin kuin ajanut omaa tulostaan, joka näkyy sitten siinä tilipäivänä, kun se fuusio tehdään.
Ja nämä hallituksen puheenjohtaja- ja toimitusjohtajaparit, niin kuin Stiku ja Pekka Lundmark aikanaan Konecranesissa, saa fantastisia tuloksia aikaiseksi, kun siinä ja, niin kuin ryhmitetään sitä tekemistä oikein. Ja silloin myöskin tämmöinen tuotantotaloista lähtevä, niin kuin omistajat, hallitus, paska valuu alaspäin ja tilipäivä koittaa ja ainoa johtamisen työkalu vaihtaa toimari, näyttää niin kuin todella antiikkiseltä, vanhanaikaiselta, koska mehän ollaan kaikki siinä samassa tiedossa, samassa tilanteessa ja menestyminen on niin vaikeaa, että se vaatiikin yhteistyötä. Joo. Sä nyt tuossa puhut tuosta listattujen yhtiöiden maailmasta, mutta sitten jos vähän tullaan askelta taaksepäin, missä tähän varmaan voisi sopia vielä paremmin, eli listaamattomat yhtiöt ja perheyhtiöt, niin siellähän se nyt ei mene siis sillä, että siellä olisi Stiguja ja Lundmarkkeja, vaan siellä on yleensä sitten se omistaja, joka istuu tasan tarkkaan myös hallituksen puheenjohtajan pallilla ja sitten parhaassa tapauksessa vielä on toimitusjohtaja siinä yhtäilössä ja sitten siinä on ympärillä jotain jarrumiehiä, joiden yli voi kävellä. Tämä nyt on ehkä vähän karikatyyri. Eikö, se on erittäin onnistunut tekeminen ja toi on totta, että Suomessa puolet yrityksistä on yrittäjä- tai perheyritysomisteisia, eli siellä on joku sukupolvi niin sanotusti ratissa ja mä oon paljon ja itsekin ollut yrittäjä tietenkin ja Suomessa varsinkin aikaisemmin niin kuin yrittäjät on kasvanut semmoiseen asetemaailmaan, missä ensin pettää asiakas ja sitten pettää pankki ja sitten pettää työntekijä ja on niin kuin pakko selviytyä ja vain sukulaisiin voi luottaa. Ja nyt sitten tietenkin se on monella tavalla tottakin, että kyllä semmoinen sika-energia yrittäjille, koko vartaloyrittäjille saadaan kovia tuloksia kiistatta. Mutta se, mitä siinä ei saada, on tämän ulkopuolisen tai erityisosaamisen tai erilaisen osaamisen liittäminen siihen yhtälöön. Eli nyt päästään sitten semmoiseen juurisyyhön, kun on etsitty syytä, että miksi suomalaiset yritykset on kasvuhaluttomia ja tuottaa aika huonosti. Ja joku väittää, että se on korkea verotus, että ne verotetaan ikään kuin matala tuottoisiksi. Mä en usko siihen. Mä luulen, että meillä on niin pieni markkina ja lyhyt taloushistoria, että meiltä puuttuu ne opit, niin kuin erilaisiin tilanteisiin reagoimista ja se kasvuhalukkuus niin kuin kaatuu siihen, kun se omistajayrittäjä on jo sydänkohtauksessa valmiiksi, niin kuin sen arjenkin kanssa. Ja aika usein sitten, kun mä keskustelen tästä BAS-mallista tai hallitustyöskentelystä perheyrityskeskuksessa, mä kysyn, että missä muissa hallituksissa olette olleet tai mitä muut tekee, niin se on hyvin kapea se näkökulma. Ja mähän tuon tietenkin tämän oman niin kuin 20 vuoden konsulttiuran, että mä oon taas sitten nähnyt ihan valtavan määrän johtamismalleja ja yritän tuoda vähän niin kuin sitä, vähän niin kuin Leathermania tai työkalusettia, no tämmöisiä, tommosia tänne, mutta ennen kaikkea fasilitoida niitä, sitä toimintaympäristöä, sitä suunnitelmallisuutta ja sitä sotasuunnitelmaa, eli strategiaa, että mitä tässä niin kuin yritetään. Joo, usein ne on sitten kuitenkin toimareita ne hallituspuolet. Paikat, että ja siinä vaiheessa pitää sitten olla jo menestynyt yrittäjä, ja ainakin tämä on tämä perinteinen niin kuin rosteri, mistä niitä otellaan, että olisiko sitten jotain ihan funktionaalisia asiantuntijoita, sä oot itsekin ollut siis toimari, mutta tavallaan nuoremmassa kaarissa, varsinkin kasvuyrittäjissä varmaan luulisi, että olisi sitten tämmöisiä spessutyyppejä, jotka voisi olla. Joo, ja tämä on niin kuin hyvä keskustelu, että se pitäisi päästä just omistajan kanssa siihen keskusteluun, että mikä se hallituksen funktio on, ja mitä siltä halutaan, ja rohkaista sitä omistajaa niin kuin, just vähän niin kuin tilaajan position haluamaan jotakin. Ja perinteisesti siis tässä, jos katsotaan tätä markkinaa, niin mä oon aina vitsaillut, että hallitusammattilaisuus, joka on mulle kirosana, eli yritän kääntää sitä niin kuin hallitustyön ammattilaisuudeksi, niin hallitusammattilaisuus näyttää olevan yli 50-vuotiaiden bisnesihmisten loppuuran niin kuin ykköstoiveuralle. Eli tulee semmoinen ajatus, että minä tässä kun olen raatanut ja tehnyt, niin voisin vähän leppoistaa ja sitten vaikka istua jossain hallituksessa. Ja paljon hyvässäkin, niin Suomessa hallitustyö on hyvin tämmöistä kokemusvetosta, että otetaan kokeneimmat. No sitten mä aina kysyn, että 70 tai 60 käyvät naiset tai miehet, niin onko ne niitä kansainvälistäjiä ja onko ne niitä yhtiöiden yhdistäjiä ja kasvuhakuisempia, että jos sä omassa fyysisessä elämässä haluat leppoistaa, niin minkälaista agendaa sä sitten tuottaa, että tuet siellä hallituksessa ja kuinka vaikeita ne yrityskaupat ja onnistumiset on. Eli kokemuksella on niin kuin sijansa, mutta se ei voi olla niin kuin ainoa näkökulma siihen omistaja-arvon kasvattamiseen. Ja varmaan pitäisi olla enemmän niin kuin milleniaalia kyydessä tai erikoisosaajia ja ylipäätään miettiä sitä pelikirjaa, että mikä hallitus tähän tilanteeseen ja tähän shakkilaudan niin kuin tilanteeseen muuttuu. Sitten tulee se, että
kun Suomessa on aika paljon perheyrityksiä ja perheyttä taas, niillä on aika pienet verkostot, koska ne yleensä on luottanut perheisiin, eli ei tunneta niitä ihmisiä eikä tiedetä niitä mahdollisuuksia. Ja sitten tulee vielä se, että omistaminen on hyvin intiimi asia ja se on vähän niin kuin yllättävän naapurin tai vieraan tulo kotiin, että vähän häpeillään, miten näitä asioita on hoidettu, jolloin se omistajan oven avaaminen ulkopuoliselle on niin kuin vielä vaikeampaa. Eli tässä on paljon tämmöistä problematiikkaa, mihin mä oon niin kuin toivonut semmoista niin kuin rakentavaa kehityspuhetta ja avointa dialogia juuri siitä, että no minkälaisilla talenteilla ja minkälaisilla niin kuin pelikirjoilla ja organisaatioilla tätä rakennetaan. Joo. Formuloista voi katsoa mallia. Niin, no voisiko tähän sitten joku tavallaan, niin kuin, ja luulisi nyt, on ainakin jenkit, niin kuin, on Nasdaq esimerkiksi on kehittänyt tämmöisen niin kuin oman board-ohjelmiston sitten ja muuta, en nyt siihen perehtynyt, minkälaisia niin kuin turvallisia virtuaalihuoneita siellä on, mutta sitten ihan tämän niin kuin fyysisen kokouskäytännön korvaamiseksi varmaan luulisi, että olisi melko helppo tehdä niin joo, ja softaratkaisu. Siis, kyllä, joo, ehdottomasti, ja siis mä sanoisin, että se ratkaisu tulee niin kuin Teamsista ja Googlelta, eli nyt me katsotaan vaikka Teamsia, me voidaan käyttää nyt sitä tämmöisen kokousvideofaksailun vuoropuheluun, mutta kun sä katsot, miten se rakentuu jo nyt, niin se rakentuu dashboardi. Eli sinne tulee huoneita ja sinne tulee dataa ja materiaalit. Ja esimerkiksi kun mulla on 5 hallitusta ja ne on kaikki Teamsissa, niin siellä on ne pöytäkirjat, siellä on ne päätökset, siellä on se keskustelu niistä asioista, siellä on esityslista, siellä voi olla toimitusjohtajan esitys. Ei mikään estä toimitusjohtajan esityksiä tehdä ennakkoon videoilla ja laittaa ne niin valmiiksi ja valmistautuu kaikissa melkein kaikissa hallituksissa. Toimitusjohtajat merkkaa, että mikä informaatio on tiedoksi keskusteltavaksi tai päätöksentekoon. Eli eriytetään sitä tiedosta, että mihin halutaan käyttää aikaa. Ja sitten suunnitellaan se kallis yhdessä käytetty aika tosi hyvin niin kuin proaktiivisesti, jotta se palvelisi sitä toimitusjohtajaa ja sitä omistajaa ja mentäisi eteenpäin. Et mä aina sanoin, että mun oma tavoite on, että se yhtiö menee niin kuin jokaisessa hallituksen kohtaamassa yhden napsun eteenpäin. Ja ihmisellä on sellainen olo, että oli hyvä kokous, mentiin eteenpäin, oli päätöksiä. Eli kysymys on, ja sitten jos katsotaan näitä hallituksille dedikoituneita softia, niin siinä on enemmän niin kuin kysymys pelkästään niin kuin failien ja datan välittämistä ja säilymistä turvallisissa olosuhteissa. Mutta nyt juuri, koska elämme tätä kummallista aikaa, jolloin myös nämä alustayhtiöt ovat suuria voittajia ja pannaan miljardeja kehitykseen, niin nämä yleiset työympäristösoftat varmaan tappaakin nämä niin kuin hallitusalustat ja sen tyyppiset dedikoidut jutut. Eri asia sitten, mitä mäkin olen miettinyt, että pitäisikö esimerkiksi listaamattomien yhtiön osakkaille tai on startuppiin on sijoittunut erilaisia ihmisiä, niin olla joku oma alusta, jolla se yrittäjä tai tiimi voisi käydä dialogia niiden omistajien kanssa ja pohjustaa kierroksia ja kertoa, mitä tapahtuu laajemmin. Yksi, mikä tuossa tulee heti mieleen, että tässä tosiaan OKR-jaksossa, niin tämä Googlen yksi alkuvaiheen niin kuin sijoittaja John Doer, joka oppi tämän OKR-mallin tuolta Andy Grovelta Inteliltä, jossa hän oli töissä, niin siellä Googlekin käyttää sitä niin kuin vieläkin OKR-mallia. Ja yksi sen OKR-mallin niin kuin hyvä puoli, että tämmöisellä niin kuin viidellä muutoskärjellä muutetaan sitä joka kvartaalista yhtiötä johonkin muutaman napsun juurikin, mahdollisesti 5 hyvää napsua eteenpäin. Joo. Ja sen niin kuin etu on, että on mahdollista siis tehdä tätä niin kuin alignmenttiä, eli tätä niin kuin yhteistyömällistä siis läpi sen koko organisaation, jolloin boardin niin kuin OKR:t voi valua alaspäin tai toisinpäin. Ja mä luulen, että siellä kehitetyt softat saattaa niin kuin tuoda tähän jossain vaiheessa ratkaisu. Kyllä, ehdottomasti. Ja ennen kaikkea nyt tarvitaan omistajatiimejä, jotka niin kuin testaa ja hakee ja käy dialogia siitä ja sitten ehkä panee ne hallituspaikat semmoisiin niin täsmähakuihin tai miettii, että minkälainen profiili tässä on niin tarpeellinen, mutta tuossa sivusit yhtä tärkeää asiaa, että tässä vanhassa reaktiivisessa analogisessa prosessissa johto saa tietoa tai se tulee vaikka hitaasti järjestelmistä ja sitten johto muokkaa siitä ikään kuin hallitusraportin ja siinähän tapahtuu semmoinen tietyllä tavalla valinta, eli johto käyttää valtaa, että mitä se kertoo hallitukselle, miten se kertoo se, että miten se kuvaa, missä vaiheessa se tiedottaa. Ja se on niin kuin vallankäytöllistä ja vallan tasapainosta tai vallan epätasapainosta niin kuin turha prosessi. Eli myöskin tämä BAS-malli ja eteenpäin katsova tieto pitää saada siitä, että käytetään niin kuin samaa dataa. Eli se tulee järjestelmästä kohtuullisen reaaliaikaisesti, tulee johdon tietoon, se tulee hallituksen tietoon ja siihen voidaan reagoida heti ja tehdä korjaavia liikkeitä heti. Vähän niin kuin formuloistu vaihtaa renkaat, eikä odoteta sitä aikaa, eikä myöskään suodata sitä tietoa. Joo, tuosta tuleekin mieleen tämä Risto
Siilasmaan niin kuin paranoidin optimistin kirja, joka on tässä rekvisiittina tässä videoversiossa, niin siinähän niin kuin kuvataan tätä vallan vaihtumista ja tavallaan hieman kriittisestikin sitä, että ei todellakaan ne hallituksen memot siellä sen ennen Siilasmaata siinä tuota perustunut sitten tämmöiseen, tai yksittäisiltä hallituksia sieltä oli esimerkiksi kielletty kaikki dialogi johtoryhmän kanssa, ja se oli hyvinkin suodattuneena sinne ylös. Toki tätä niin kuin Ollila on myöhemmin niin kuin kiistänyt, ei se nyt noin ollut, mutta onhan tässä niin kuin paljon kyllä edetty ja ja sitten kyllähän niin kuin, sitten, mitä viime vuosina tai viimeisessä 20 vuoden aikana on pörssiyhtiössä tapahtunut valtavasti, on tietenkin governance-puolella. Eli vaatimukset ja raportointi, että se läpinäkyvyys on niin kuin parantunut, vaikka niin. Tietenkin samaan aikaan niin kuin eri kirjanpitotekniikoilla on sekoitettu kaikki, että kukaan enää ymmärrä, että nyt vaan arvotaan joku tulos. Mutta... Niin, ja klassisesti ennenhän oli ihan standardi, että hallituksen puheenjohtaja ja toimari on sama. Sama kaveri, joo, niin kyllä, kyllä. Vedä siitä nyt sitten ohi. Kyllä, ja juuri näin, ja sitten jo pääjohtajamalli ja muuta, mutta mun mielestä kaikki perustuu, ja on niin kuin historiallisesti perustuu juuri tämmöisen tuotantotalon niin kuin lineaarisen liiketoimintamalli, jossa rakennetaan, valmistetaan jotain hyödykkeitä, ja silloin se hallituksen tehtävä on katsoa päältä, mutta jos nyt joka kvartaali, mikä tahansa kokoinen yritys tai mikä tahansa omistuspohja haluaa parantaa, niin onhan siellä agendalla niin paljon asioita, juttuja ja semmoista erikoisosaamista, mistä tahansa kirjanpitojärjestelmän uudistamista henkilöstön kehittämiseen, että onhan se hölmöä, jos se omistaja ja johto osaa vaatia itselleen niin kuin hyvää jengiä. Joo, hyvä. Pistetään toi niin kuin linkiksi. Sitten voisi vielä tässä niin kuin loppupuolella miettiä, että yksi toinen hyppy, minkä sä oot tehnyt, niin oot ilmeisesti mennyt Inhunt-nimisen tätä headhunting-yhtiön niin kuin chairiksi, ja tavallaan pääset siellä varmaan sitten elämään tätä, mistä puhut, mutta ehkä toinen dimensio, mä en tiedä kuinka hyvin sä oot sen niin kuin tämän headhunting-toimialan niin kuin lainalaisuudet jo tässä ehtinyt opiskella, mutta siellähän haetaan myös hallituksen jäseniä ja toimitusjohtajia ja johtoryhmän jäseniä ja rivityöntekijöitä kaikkia näin, niin onko sä jo ehtinyt katsoa, miten headhunting-toimiala suhtautuu tähän sun ideaan? Joo, ja siis itse asiassa hyvä, kun nostit tämän, että se on nyt yksi kiinnitys tässä, eli mä oon yrittänyt rakentaa tämmöistä työkalupakkia, jossa olisi niin kuin ymmärrys, niin kuin, jonkun verran ymmärrystä rahoituksesta ja sijoittamisesta, sitten olisi näin niin kuin baas niin kuin hallitustyökalut, ja sitten olisi linkitys tämmöiseen verkostoon, kansainväliseen verkotukseen, verkostoon, jossa on mahdollista etsiä, löytää, vaihtaa avainhenkilöitä. Ja mä oon itse asiassa 2 vuotta ennen kuin tämä tuli pintautu niin kuin puolijulkiseksi tai tuli tämä kiinnitys, niin käynyt tätä dialogia useammankin toimijan kanssa. Ja se on jollain tavalla ehkä tässä mun ajattelussa, tässä formulaatiossa se puuttuva linkki on se oikeiden ihmisten löytäminen tai kaappaaminen kilpailijalta ja sen niin kuin voittavan tiimin rakentaminen. Yksi henkilö tuossa kommentoi taannoin, että headhunting tulevaisuus on varmasti tämmöinen niin kuin human investment advisor. Eli jälleen kerran niin kuin ehkä tämmöisellä XaaS-mallilla tai jollain palvelusopimuksella vaikkapa tässä Translinkin tiimissä on tämmöinen uskottu henkilö tai ihminen, joka joko aktiivisesti tai puoliaktiivisesti sleeperinä osaa löytää teille ne seuraavat juniorit, kun ne lentää pesästä ja menee syppiin töihin niin kuin tyyppisesti. Eli mä uskon, että kun headhunting on ollut tämmöistä transaktiobisnestä, ja ihan reilusti voi sanoa, että sen sijaan, että ne olisi palveluhakijoita ja työnantajia, niin ne on kyllä hakenut omaa komissioon. Ja totta kai mä haluan karmit kaulassa sanoa, että mä haluan uudistaa tätä toimialaa. Mutta mun ajattelu on tämmöistä pitkäjänteistä organisaation rakentamista ja sitten se niin kuin human investment, joka monessa kohtaa on se ratkaiseva investointi neuvontaa. Ja Inhunt Worldissa se on siis ainoa suomalainen tämmöinen kansainvälinen 35 maan tai toimijan ryhmä Euroopassa, ja se on hyvin startup-vaiheessa, mutta tarkoitus on siinäkin jälleen niin kuin alustatalouden oppeja hyödyntämällä pyrkiä kytkemään niitä yrityksiä ja niiden tämmöisiä eksekutiiviohjelmia sitten tämmöiselle kansainväliselle alustalle. Ja kaikki me tiedetään, että Euroopassa ja tämmöinen suorahaku on perinteisesti ollut semmoinen luokkayhteiskunnan, Ankdammen ja sisäpiiretty maailma. Ja nyt mä luulen, että tällä vuosikymmenellä siitä tulee vähemmän salailtua ja läpinäkyvämpää ja ammattimaisempaa prosessia, joka on yksi osa niin kuin kasvuyhtiöarkea. Joo. Entäs sitten, jos
haluaa nyt sitten vähän nuorempana ihmisenä, että jos nyt ei sitten tule toteutumaan tämä visio, että hallituspaikat on niitä jäädyttelyjä sitten kuuraa jo ohi ja voidaan ottaa kolmasosa palkalla portfoliohallituksia ja siellä käydä ripsarops kirjeitä avaamassa ja jakamassa viisautta prosessiosaamisesta, niin että jos pitää saada niin kuin, nuorempia ihmisiä jo rakentamaan hallituskykyportfolioita ja mahdollisesti uskaltamaan ottamaan ja tarjoutumaan niin kuin hallituspaikkoihin, niin mistä nämä ihmiset voisivat niin oppia, että onko Suomessa niin kuin hyvät hallitusosaamisverkostot. No joo, siis Boardmanin tulee mieleen, mutta vähän, se on vähän suljetun yhteisön. Joo, meillä on siis varmaan johtavat järjestöt on Boardman ja DIF, eli Directors Institute Finlandia, hallituspartnerit on. Mä oon liittynyt niin kaikkiin jäseniksi, koska mä haluan tietää tästä kaiken ja nähdä myös kaikki eri näkökulmat. Ja sitten perheyritysten liitto omana suljettuna yhteisönä. Ja sitten tietyllä tavalla myöskin Suomen yrittäjät. Ja toivottavasti Suomen yrittäjät aktivoituu tässä yrittäjästä omistajaksi ja asiaksi, joka on ollut myöskin yksi meidän agenda. Että se on joo, toi Roinisen Petri on niin kuin aika vahva siellä, että hän on ollut täälläkin. Joo, ja se on loistavaa, mutta siis yrittäjästä omistajaksi on vähän niin kuin eläinikäinen matka, mutta siinä vaiheessa, kun enää itse jaksa yrittää tai ikä painaa tai muuta, niin täytyy löytää niitä omistamisen muita osia. Ja mehän seuraavassa jaksossa, missä mä haastattelen sua, katsotaan millä kanavalla saadaan julkaistua se, niin puhutaan omistajuudesta enemmänkin, mutta nuorelle ihmiselle minusta on tärkeää, että näissä järjestöissäkin näkee sen, että ihmiset rakentaa niin kuin CV:tä ja sitten kun niillä alkaa tulla harmaita karvoja, niin ne on sitä mieltä, että nyt mä olisin sopiva hallitukseen. Ne myy ikään kuin CV:tä ja omaa pätevyyttään. Ja omistajat on hirveän pragmaattisia, että tuoks tämä mulle niin kuin rahaa, laatua, vaivaa, ongelmia, hyötyjä. Ja nyt sitten, jos ajattelee tämmöisen niin kuin pelaajakorttimallilla, että haluat nuorena tai haluat hallitusuralle tai omistajien kanssa töitä, niin täytyy olla jotain erityistä annettavaa. Että kyllähän siis syy, miksi mua on pyydetty tai olen saanut kutsuntaa neuvotteluhallituspaikasta, niin siihen tulee tämä 20 vuoden konsulttiura, strategiaosaaminen ja digitalisaatio. Mm-hmm. Että jos ei mulla olisi näitä erityistaitoja, niin ei mulla olisi mitään annettavaa siihen hallitukseen. Ja jotkut omistajat sitten on halunnut siihen omaan soppaansa ja vielä sen omistajan puolelle, että on ihan konsulttien armoilla. Eli pitää olla niin kuin erityistaitoja ja mitä terävämpää, niin sitä parempaa. Ja sitten täytyy saada sitä hallitustyökokemusta. Eli sitten pitää tunkea vaikka väkisin siihen kaverin pyöräkorjaamoon tai faijan ravintolaan tai taloyhtiöön ja kavereiden firmaa. Ja tehdään sitä työtä vaikka niin kuin ilmaiseksi. Eli se on tämmöinen tietyllä tavalla niin kuin oman markkina-arvon kasvattamisprosessi. Joo. Hyvä kun kysyt tuon, koska totuus on se, että jos kaikki yli 50-vuotiaat haluaa hallitusammattilaisiksi ja DIFissä ja hallituspartnerissa alkaa olla jo tuhansia jäseniä, niin Suomessa on ehkä 1000 yhtiötä, jossa on minkäänlainen hallitus. Eli kyllä niin kuin halukkaita on paljon enemmän kuin niitä paikkoja. Ja sen takia kannattaa käydä hyvin semmoinen pragmaattinen keskustelu itsen kanssa, että mitä annettavaa itsellä on ja myöskin tarjota itseään siihen tehtävään. Että ei ne myöskään, niin kuin, ei kukaan tule tässäkään asiassa himasta hakea, jos ei osaa sanoa, että mä haluan tuon hallitukseen. Joo, vähän tuntuu, että no, en mä itse niin jäsen, niin ehkä en ymmärrä niistä mitään, mutta vähän sama kuin missä mä oon jäsen, niin kuin FIBAN, eli Finnish Business Agents Network, niin sielläkin on aika paljon ihmisiä, jotka niin kuin jotenkin on vaan niin kuin siinä yhteisöleimassa mukana, mutta jolla ei ensimmäistäkään aikomusta laittaa yhtään euroa yhtään mihinkään. Joo, ja mä oon sanonut, että taas omistajille, ja on käynyt myös paljon näitä keskusteluja, ja ehkä tässä Headhunter-roolissa jatkossa enemmänkin, että hyvän hallituksen jäsenen tunnistaa tämmöisestä niin kuin motivaatiosta, substansseista, kyvykkyydestä ja commitmentistä. Eli täytyy pystyä osoittamaan se kyky käyttää se aika, miten tuoda se lisäarvo ja sitten se motivaatio, tahto oikeasti kehittää sitä yhtiötä. Eli tämä myöskin mun haastatteluissa ja muissa niin tulee jatkuvasti esiin, että jopa nimekkäissä pörssiyhtiöissä ollaan hallituksen statuksen takia tai olla niin kiireisiä, että ei ehditä paneutua tai jollain tavalla muuta tehdään siitä niin kuin toimitusjohtajalle, toimivalle johdolle niin kuin kurja kokemus. Joo. Ja näin ei tietenkään saisi olla ja se on sitten omistajavastuulla. Ja sitten
voisi vielä lisätä tähän, että aika paljon julkaisessa aika monesti kerrataan se, että eläkeyhtiöt ja valtio-omistajat pyörittää niin kuin samaa pientä settiä ja että johtajat valvoo toisiaan ristiin. Ja tämmöinen niin kuin kapea katsaus huippuosaamista ja se ajatus, että he ovat ainoita, on tietenkin harha. Joo. Ja se on siellä, se vastuu on kyllä siellä valitsijoilla. Diversiteettiä tarvitaan kaikissa olomuodoissa ja omistajien ja yritysten täytyy ensin määritellä itse, että mitä se diversiteetti tarkoittaa meille ja mun mielestä ohjelmallistaa se pyrkimys parempaan diversiteettiin eli monimuotoisuuteen, olkoon se sitten sukupuolia, ikärakennetta, rotuja, markkina-alueita, niin se ei, niin kuin, ei monimuotoisuus sattumalta synny, sen puolesta on tehtävä töitä. Joo, tuosta tulikin mieleen toi Iivan Puopolon jakso, jossa me keskusteltiin osittain tästä teemasta, että onko mahdollisuuksien tasa-arvo kuitenkin tärkeämpi kuin se tää, lopputulosten tasa-arvo, jossa siis haetaan vähän niin kuin kiintiöhakuisesti niitä osaamisia, mutta siis ei välttämättä mun mielestä se on näin mustavalkoista, että kyllä voi olla niin kuin kiintiötä vähän niin kuin tavoitteena sitten osana ja myös niin kuin henkilöille ja rakenteille ja se on sitten hyvä vaan muistaa, että ne sitten nämä tuodut niin kuin kompetenssit ja henkilöt niin kuitenkin sitten muuttaa sitä yritystä parempaan suuntaan, vaikka siis jos haetaan hallitukseen naisia tai erikoisosaajia, niin ensisijainen niin kuin tavoite on kuitenkin joku muutos, eikä se sitten mitään haarojen välissä. Ehdottomasti ja tavoitteet niin kuin form follows function, eli lempisanontoja, eli ensin pitää olla se function ja tarve ja sitten se muoto. Ja tässä on niin kuin hyvä huomata, että vaikka mekin puhutaan tällä niin kuin johto-omistajat hallituskolmiosta, niin todellisuudessa on työelämä on menemässä tämmöiseen verkostomaiseen ja alihankintaketjut muuttuu verkostoiksi, jotka toimii alustalla, jolloin on monta muutakin tapaa monimuotoistaa ja tuoda päätöksentekoon ihmisiä. Ja tämä on ehkä yksi syy, miksi hallitus ei voi olla semmoinen mystinen tai suljettu tai erillinen funktio, vaikka joku kokee, että hallituksen nimenomaan pitää olla sitä, mutta niissä yhtiöissä, missä mä oon hallitustyössä, niin hallitus on paljon tekemässä johdon kanssa, osallistuu pikkujouluihin ja käyttää teepaitoja ja monesti sähköposteja ja niin kuin on vain osa-aika töissä tietyssä roolissa. Eikä se ole sen kummallisempi rooli kuin siivoja tai IT-tuki tai palvelumuotoilu muuta. Se on yksi osa sitä kokonaisuutta, jossa vaan katsotaan erilaista tekemistä. Mutta se on niin kuin hyvä muistaa ja ehkä semmoisena niin kuin kiteyksenä, että se omistaja luo sen mahdollisuuden, hallituksen tehtävä luoda se huominen ja johdon tulokset. Ja siinä ehkä pysytään jyvällä vähän niin kuin siinä formulavertaudessa, että miten se omistaja saa sille niin kuin riskilleen ja sijoitukselleen parhaan mahdollisen tuloksen ja miten se helikopteriperspektiivi osa-aikaisena tuodaan siihen johtamiseen. Joo, mä luulen, että toi on hyvä kiteytys. Ja nyt me tosiaan tämän jakson yhteydessä tehdään toinen jakso, mä laitan siihenkin linkit ja me ollaan keskusteltu täällä Ville Tolvasen kanssa Board as a Service tai hallituspalveluna, joka pyrkii muuttamaan tämän tuotantotaloudellisen konseptin, miten tavallaan hierarkia eli hallitus on toiminut tämmöiseksi dynaamisemmaksi lisäarvoa tuovaksi palikassa, joka toimii saumattomasti sen yhtiön ja omistajan välissä. Hieno kiteytys. Nähdään verkossa. Kiitos kaikille. Joo, kiitoksia. Ja kun olette tänne saakka katsonut, niin laittakaa kanava tilaukseen. Ja tosiaan niin kuin ollaan opittu tässä viime viikoilla, niin nämä alustat on parempi hajauttaa. Eli YouTuben lisäksi myös Spotify ja Apple ainakin on niin kuin hyvä saada tilaukseen, että tämän kanavan monimuotoisuus jatkossakin pysyy pystyssä. Kiitoksia kaikille. Suosittelen.